Nyt sit maisteltas tällaista uutta muumi juomaa tällä mustikkavadelma. Saatte nähdä minkä makusta on, mutta on nyt mentä se maistelee. Sitten maistellaan. Mustikka ja varelma ehdottomasti sekoittuu toisiinsa. Ehkä olisi ollut parempi, jos olisi ollut mustikka taikka vadelma pelkästään. Se ei mun mielestä oikein sovi, kun ne molemmat sekoittuu toihin, tää maku. Se metsämansikka on sentään hyvä, mutta siinä onkin ainoastaan yksi maku. Eli kasmaku ei ole järkevä yhdistään toihin. Suoraan mustikka mustikkana ja vadelma tietysti vadelmana, että näin. Kyllä tää heillä on 4, sanotaan 3/5. 3.5/5, sanotaan tähän sellaiset. Jos muumijuomista tykkään, niin voin suositella tätäkin, mutta enimmäkseen tää sopisi niinku pikkuisille. Ja näin.